Hei, hei arvoisa videon katselija. Nyt meillä on vähän erilaisempi tämmönen säätövideo. Tässä on mun Blu-ray, eli tai kotiteatteri LG PH9520, ainakin tossa niin sanotaan, onko se semmonen sitten. Ilmeisesti se on semmonen. Joku semmonen, joo. Mut siis tässä on Blu-ray ja näin poispäin. Tänne tulee kaiuttimet ja kaikki muut HDMI ja muut. Mut meitä kiinnostaa nyt tällä kertaa se, että mitä täällä sisällä on meinaa. Tossa kun mä rupesin siirtää tuon olohuoneesta näitä tavaroita, niin mä huomasin sen, että tämä päällinen tässä on läpinäkyvä. Ja nyt mä ajattelin, että jos mä pystyisin jollakin tavalla hyödyntää sitä, tekemällä sit vähän mielenkiintoisemman, laittaa sinne LED-nauha sisään ja sit se loistaisi sit valoa tästä läpi. Täällä on USB-paikka tuolla. Mä en tiedä miten se tuohon valoon nyt näkyy, mutta siellä kuitenkin on USB-portti. Ja jos mä saisin sen siitä tavallaan emolevystä irti, laittu sen sisään, niin sit se saisi se LED-valo myöskin siitä sit tai se nauha, niin saisi virran. Mut katsotaan mitä täällä sisällä on, mietitään miten me saadaan tää auki. Mä en oo tätä hirveämmin kattelukkaa vielä. Tossa on ainakin ruuvi. Ja itse asiassa tarviiko me edes näitä päitä täältä avata, tossa on ruuvi. Pystynköhän mä laittaa vähän valosuutta teille lisää. Tossa on ruuvi. Joo, no. Reunoilla ei ilmeisesti ole ja meidän ei tarvitse ehkä pohjaa ottaa, niin kokeillaan nyt ruuvata tuo tosta vaan irti tuo yksi ylhäällä oleva ruuvi. Jos se avaisi tämän, kyllä se näyttää tämän avaavan. Näyttää avaavan. Nyt vähän ylivalottuu jo. Olisiko se noin? Lähteekö tää ihan vaan nostamalla? Ei, kyllä meidän pitää ottaa nääkin täältä. Otetaan nuokin, eli toi on nyt toi ruuvi. Sitä pitää vähän venklata tota ruuvia. Joo, ja mitäköhän täällä muutakin on, nähdään vähän toi laitteisto. Laitteisto, sit onks ne samanlaisia ruuvit? On samanlaisia ruuveja. Enempää tässä ei näytä olevan ruuveja tälle niinku tälle koteloinnille, niin jos me selvittäis ihan vaan näillä kolmella ruuvilla. Tämä on sinänsä harvinaista, että ylipäätänsä näihin saa, tai näissä pystyy niinku suoraan menemään tuonne sisälle, että niissä on ruuvit vielä. Mutta mikäköhän se idea on? Se ikään kuin se on niinku näissä. Se on näiden alla. Mä en tiedä miten te näette, mutta tavallaan tuon sivupaneelin alapuolella on taas ikkuna vähän, täällä on vähän kuuma jo. Sivupaneelit lähtee auki täältä. Ihan vaan näin. Ilmeisesti täältä sit sama homma. Juu, ne lähtee näin. Hyvä. Ja sitten täällä on nipsut. Kokeillaan vähän se noin. Nipsut tossa noin, mitkä sit nostetaan. Niin lähtee tuo. Sitten tuo. Näissä on itse asiassa ruuvipaikat, mutta näihin ei ole koskaan ruuveja laitettu. Ai
Aika jännä. No. Noin. Vielä kun on tosta vähän. No ne. Onks täällä jotain kaapelointia tässä kiinni itessään? Ei. Otetaan se sit varovasti. Pitäis meidän ottaa mukaan tuo. Eikä meidän tota etupaneeli tos tarvi turhaa irrottaa. Ei tarvi. Näin! Jes, meillä on nyt kotelo. Ja tästä näkyy, mä en tiedä näkyykö se siihen, mutta juu, läpi näkyy. Eli tästä tulee ihan mielenkiintoisen näköinen, jos me saadaan sinne jotain valoa. Valoa mukaan. Noin, siinä on meillä laite. Meillä on siinä virta, heti on tossa poveri, että pitää vähän varoa tota aluetta todellakin. Mutta katsotaan, olisiko täällä jopa avonainen USB-portti. Meillä on joskus saattaa joku huolto. Huolto tota USB olla. Harvemmin on, mutta niissä ekoissa Blu-rayissa oli kyllä. Tää on 2012 malli. Ahaa. No meillä on sitten täällä tää. Niin se on tuolla edessä se USB. Se olisi niinku tän Blu-rayn alla. Tää Blu-ray nyt on. Tuossa on sen lattakaapeli. Missäkään täällä on niinku... Missäkään täällä on tän... Cirrus Logic. Ilmeisesti vastaa jostakin grafiikasta. Totta. Näytäis teille. Noin, eli siellä on Cirrus Logicin joku piiri, se on ilmeisesti joku näytönohjain. CS495314 CVZ. CCVADOVX1149, taivan. Ei kerro mulle kyllä mitään, sitten lukee jotain. Täällä emolevyllä main. Okei, ei mitään ihmeellistä. Tuossa on yksi avonainen portti, mutta mä en tiedä mikä portti se on tai mikä liitin se on. Ennen kuin mä katson sitä tietenkin, ei siinä sanota mitään oikein. Aha. Joo. Tässä on ilmeisesti äänipiiriä ja muuta semmoista. Soldering. Ja tässä on sitten poveri, eli virtalähde on tässä. Kota, siis mä saisin teille vähän sen sille. No. Noin, ehkä te näette siitä paremmin. Tota noin. Tota noin. Siinä on myöskin tuuletin. Mut se on kyllä äänetön, siis niinku lähes äänetön, että mä en kyllä kuule sitä. Et sitä ei tarvitse vaihtaa, eikä se tarvitse sitten puhdistaa. Et käyköhän se silloin vaan, kun käy kuumana tuo. Siinä on kyllä vaan kaksi johtoa tässä tota liittimessä, ettei siinä kyllä varmaan mitään anturia ole. Moisit ynnä muut. Ne on varmaan tuolla niinku emolevyn toisella puolella. Mut joo, tästä me ei nyt nähdä sitä, että saataisko tää kiinni. Tietenkin me voidaan laittaa se, niinku rikkoa siitä se USB, kun mulla on semmonen ledinauha, missä on se USB. USB, mistä se ottaa tavallaan virtaansa, niin tota... Periaatteessa niinku kyllähän sen vois... No mulla ei oo kyllä semmoista tietotaitoa ja... En uskalla lähteä sitten tekemään semmoista, että mä ottaisin virran tuolta. Et periaatteessa tiedän kyllä, että miten se tehdään, mutta enpä ole koskaan ennen näin tehnyt. Et tota, enkä tiedä kyllä nytkään, mutta
periaatteessa tota tuulettimen tota noin niin virtaahan voisi siinä hyödyntää ihan hyvin. Se olisi ainakin semmoinen, minkä mä varmasti osaisin tehdä, että semmoinen kaapeli, mutta tota, joo, siis hyvin on siistin näköinen kyllä sillä lailla, että, ja näyttää konkat sun muut olevan ihan jepa, ettei täällä ole mitään pullistumia ja eikä mitään semmoistakaan, että tää on itse asiassa niinku todella hyvässä kunnossa edelleen. Ja tää on mulla tosiaan ollut 2012 jostain kohtaa. Joo. Mutta jos me saatais se USB-portti tosiaan tuolta irti, mitenköhän me saadaan tää Blu-ray tästä irti sit tästä niinku edestä nyt sitten. Tässä itse asiassa sanotaan, että se on 5 wattia, 2,1 ampeeria max. Joo, no se riittää kyllä sille levinauhalle vallan mainiosti, mutta tota, mitenkäs me tämä nyt sitten irrotetaan. Tuolla itse asiassa on ihan tavalliset ruuvit, mutta jos me nyt irrotetaan se, niin tarkoittaako se, että me päästään siihen alla olevaan, vai onko se tässä yksikössä itsessään se USB, jos se on siinä, niin no ei kai sillä mitään väliä. Me voidaan nyt ottaa toisen verran irti. Sen verran irti voidaan ottaa lataa noin lattakaapelit tosta nyt pois. Kuvataan täällä, eikö tässä jo. Meillä ei ole mitään kireitä kaapeleita tuossa noin silleen, ettei me voitais tota nostaa sitten. Noin. Kaikki käyttää samanlaisia ruuvejakin, mikä on hieno asia. Mulla ei oo tota magneettipäätä, tai on tässä varmaan joskus ollut, mutta eipä ole enää. Niin. Täytyy irrotella. Ja en ole mitenkään maadottanut itseäni enkä mitään semmoista. Mä en semmoiseen hifeilyyn lähde. Ikinä ole. Joskus kun Nokialla kasattiin puhelimia, niin tota, silloin sitä piti tehdä niin kuin työpaikkavaatimusten vuoksi. Ja sitten täällä on kissan karvoja ja kaikkea koko ajan lentelee. Mutta yksikään laite ei ole kyllä koskaan hajonnut mulla käsiini. Ikinä. Kun me ei nyt saada noita ruuveja tuolta sormin, niin käytetään tällaista, kun tämä tässä nyt sattuu olemaan. Niin aha, pitää sitä pyöritellä vielä, se on vielä yhdellä. Aha, tässä on ilmeisesti magneetti. Noniin. Ui, mä koskin tuonne virtoihin, apua. Vähän kuumottaa aina noin avoimet virta. Avoimet tota noin niin noin virta. Joo, no tässähän olisi ollut magneetti koko ajan. Voi piru. No niin, no nyt on tämä Blu-ray itsessään niin kuin ilmeisesti vapaa. Ei ole missään, ei. Mut mitenköhän me saadaan, pitääks meidän ottaa tää etupaneeli? Jos meidän nyt pitää ottaa tää etupaneeli irti, niin tota se on suoraan sanottuna kettumaisempi juttu. Eipä tuo näytä niin vaikealta. Ellei tuolla ole jotain ruuveja tuolla pohjalla. Ei siellä mitään ruuveja ole. Sielläkin on vaan nipsut. Siis nyt on kyllä RT saa taas pisteitä. Tästä niin kuin, miten huolto helppo tää on. Siinä mielessä.
Aina välillä katsoa, että me kuvataan vielä. Kyllähän me kuvataan. Joo, ei tuu 60 freimiä nyt 4K:ssa, koska siinä on se 5 minuutin rajoitus, enkä mä haluttais koko ajan olla napsumassa. Okei, okay, siis nää on periaatteessa näin päin. Eli me napsautetaan täältä pohjasta nämä ja sit kipataan. Okei. Se on vähän tolleen. Onko täällä joku ruuvi jossain? Noin on irti. Tuo on irti. Tuo on irti. Tuo on irti. Ja tuo on irti. Ja nyt se lähtee täältä oikealta puolelta. Vai lähtee? Kyllä se sitten lähtee, kun on lähtiäkseen. Noin. Noni. Kyllä hyvin yksinkertaisesti liikkuu. Siis todella mahtava juttu. Nyt meidän pitää katsoa, onko kaapeleita. Ei oo. Tai on kaapeleita, mutta ne ei oo mitenkään. Ne on kaikki löysiä. Ne on löysiä ne kaapelit. Sekin on hirveän tärkeää aina tarkistaa, kun ne tavallaan. Että ei mikään kaapeli jää liian tiukkaa ja sit sieltä irtoa. Sit se pitää niinku rupea kolvaamaan kiinni. Niin näissä pitää olla tosi tarkka. Täällä on kyllä niinku kaapeleita täällä näin. Mutta meidän ei tarvitse edes irrottaa niitä, koska me nyt halutaan vaan liikuttaa tätä yksikköä tässä. Ja oho, on siellä jokseenkin paskaa. Hyi hitto, onpas muuten paskaa. Milläs me saatais niitä vähän pyyhittyä? Saataisko me tämmöisellä, riittäisikö tämä? Kun tää on tämmönen kumi. Tässä on tämmönen kumijuttu. Tällä vähän sen. Isoimmat pois. Isoimmat vaan pois. Maalaillaan, maalaillaan. Täällä maalaillaan. Itse asiassa siivoillaan, mutta koska. Joo, pilasin vitsin. Hei, missä näyttää jo ihmiseltä? Nonne. Mut hei. Joo, kyllä. Täällä on semmonen tilanne, että toi USB-portti on tommosessa pienessä kortissa kiinni, miten se näkyy tuohon. Meidän pitää nyt jotenkin leikkiä tämän härvelin kanssa, ettei me noita. Mä en halua lähteä irrottaa mitään lattoja. Noni, pysy siinä. Noni, se pysyy siinä hienosti. Hyvä. Ne on kahdella ruuvilla kiinni toi. Mut tiedättekö mitä? Me periaatteessa voidaan kyllä irrottaa. Joo, siis meillä on tossa ääni, 3,5, millä me saadaan ääntä sisään tähän näin. Mut mä tiedän sen, että mä en sitä käytä. Niin mä voin ottaa tämän tästä kokonaan nyt irti, tämän pienen kortin. Mä laitan sen tonne noin, niin silloin mä pystyn hyödyntämään lediä, tai siis USB-porttia ihan vallan mainiosti. Ja joo, mä menetän kyllä sitten ton jackin tosta, mut mitä sitten? Koska enhän mä tarvi sitä. Ja periaatteessa, jos mä nyt tähän jotain haluaisin laittaa in, niin kun vaikka mikrofonin, niin sit mä avaan tän ja laitan sen sitten kiinteästi sinne, että mutta en mä halua, ei mulla mitään tarvetta siihen, niin joo, niin me teemme. Ja sitten se, että miten mä laitan miten mä laitan ton ledin sinne sisään, niin sitäkin meidän pitää miettiä, koska sehän ei nyt saa olla tietenkään missään kosketuksessa tuolla niinku ainakaan mitenkään noiden niin tärkeiden komponenttien kanssa, ettei tuu mitään. Niin se pitää jotenkin suojata sitten siitä. Mut joo, me otetaan tää nyt täältä Blu-raynalta pois. Oho. Se oli vaan terävä. Se
Se ei ollut mikään sähköisku. Siinä on vaan terävä toi lattakaapelin reuna. No mä nyt. Noin. Sitä säpsäli. No niin, nyt meillä on tässä USB-portti. On tuota noin niin vapaana. Ja me laitetaan se tonne. Meidän pitäisi jotenkin... Voisiko se jättää jopa? Ei sitä kyllä voi jättää tietenkään noin, koska tämä on rautaa tai jotain. Se pitää jotenkin jänskästi tonne keksiä kyllä. Joo. Minkäköhän verran se antaisi periksi, jos me saataisiin vaikka tonne nyt niin kuin jotenkin. Menes nyt sinne vaikka noin jotenkin. Kyllähän tää vähän helpottaisi, jos mä vaan irrottaisin noita lattakaapeleita, mutta en irrota. Enpä irrota. Noni. Tulee. Kato! Sehän tulee nätisti sieltä. Sitten meidän pitää saada näin vaan tohkaisin noihin. Ai että, kyllä älkeillä pisteitä niin paljon. Siis tää on ihan mielettömän helppo. Siis täällä on niinku vielä omat tassut tavallaan niinku näille ruuvipaikoille. Että ne asettuu niihin... Niinku, tää laite asettuu jopa ilman ruuveja siihen paikalle. Aivan mielettömän mahtava. Siis... Näin ne pitää tehdä. Vähän pienet tällaiset yksityiskohdat. Se ratkaisee. Vau. Wow. Siis ihan mieletöntä. Siis itse asiassa tää laitekin on ihan mieletön. Se on jo vanhentunut ohjelmistolta ja LG ei ilmeisesti sitä enää tue. Mutta tota noin, niin siis ääni 5.1 ja... Ei ole mitään valittamista ollut koskaan. Joo, nyt sitten ruuvataan tää kiinni. Kannattais meidän vielä ruuvata sitä muuta. Mietin tuota etupaneelia. No kyllä me se nyt voidaan ruuvata. Eipä tuolla mikään edessä ole. Tässähän on siis niinku, mä en tiedä, tää on älkeen oma tota Blu-ray varmaan, mutta tota... Käyttää sitä pioneerina kehittämään, että syötetään se sinne sisälle vaan se levy, niin tässä ei ole mitään sellaista tota noin niin. Kotelointia sen kummosemmin. Nämä pienet asiat ratkaisee. Onko meillä täällä? On ne täällä. Pienet asiat kyllä ratkaisee tässä. Siis ihan mielettömän hieno. Siis kun tää on niin helppo. Tää on helppo purkaa ja helppo tota... laittaa sit takasikin. Vähän on tiukilla noi lattakaapelit tossa mun. No joo, laitetaan se nytte. No laitetaan itseasiassa toi matto tuolta alta kondit. No ei tarvitse laittaa. Eikä laiteta. Pysy nyt sen verran tasassa, että mä saan juon tuolta. Suoraan. Noin. Ilmeisesti se haluaa, että me laitetaan se tuolta pohjasta ekaan. No laitetaan se sieltä ekaan. No vaan. Noin, nyt napsahtaa kaikki kohilleen. Näyttää siltä, kun oli ennen purkamista. Noin. Selvä. Nyt se sitten putsataan vähän tuota vastaanottinta. Joo, ja sitten toi yksi ruuvi tuonne vielä laitetaan noin. Lattakaapelit menee tuosta. Täällä on tämmönen oma
loppuun asti ajateltu, on tämmönen kouru näille lattakaapeleille, mitä täällä on, niin tota... laitetaan se sinne. Kaikki voi olla just niin kuin oli. Mä arvostan siisteyttä ja käytännöllisyyttä. Ennenhän se mullakin oli vaan silleen, että kuhan toimii, mutta on se kiva, kun se näyttää hyvältä. Ja näyttää semmoiselta siisteltä. Nyt mulla on tässä pieni pelkotila taas ton virtalähteen kanssa, kun se tossa oikeesti on avonaisena. Mä asetan tällä ton ruuvin tonne. Noin. Siinä on vaan niin vahvat magneetit, että... pienet pelkotilat, joo, on tosta virtalähteestä. Siis mä, siellä on kuitenkin virta, mä en lähde sitä sorkkiin. Mut juu, tossa on tota, nyt tämä. Tätä me haluttiin täältä niin kuin esiin. Ja se nyt siinä on. Se nyt siinä sitten on. Se sinne mukava elektroniikan tuoksu tulee. Sieltä on näitä mikään kärsivä. Okei, siis siinä meillä nyt on, mä en tiedä mitä se teille näkyy, kyllä se kai näkyy. Siinä nyt on se, mitä me haettiin koko ajan. Koska meillä ei täällä mitään muuta USB:tä ole kuin tämä yksi. Ja se on nimenomaan virtaa varten, se on tarkoitus antaa virtaa. Niin nyt se on täällä. Aivan mahtavaa. Ja mä mietin tässä, että vois mä niinku vaan jättää tän jotenkin näin. Ja mun mielestä mä kyllä voi, koska tässä kotelossa tai tässä piirilevyssä ei ole mitään semmoista osaa, mikä häiritsisi noita muita komponentteja. Se ei ota niinku yhteen. Me voidaan hyödyntää, että tää on tämmönen lattakaapeli tossa. Me voidaan hyödyntää sitä. Ja sit kun se pinta tulee tähän näin, niin se on vaan muovia. Silleen väliin vaikka tuohon vähän osuu. Näin. Niin nyt me saadaan tänne näin niinku, siis tästä tää, nyt tää toimii. Idea menee eteenpäin. Mä haluaisin laittaa sen jotenkin hienosti täältä menemään, mutta tässä on näitä virtajuttuja. Mä en oikein tiedä. Uskaltaisiko sen laittaa täältä? Kyllä sen varmaan täältä voi laittaa menemään ledinauhan. Nyt mä haen sen ledinauhan. No niin, nyt on sitten kaapeli löydetty. Mä oon sen avannut jo ja tota, niin kuin näkyy, niin siinä on tämmönen, itse asiassa ette taida ihan saada siitä vielä selvää. Noin, siinä on tämmönen silikoonipinta. Ja tota, se tarkoittaa silloin sitä, että me voidaan laittaa se aika vapaasti tänne laitteeseen pitkin poikki. Mutta tämä ensimmäinen osa on melko lyhyt. Tämä on joku 40 senttiä ehkä pitkä. Vähän yli. Ja tota, me laitetaan tämä jotenkin tuonne niinku menemään tätä, näitä reunoja pitkin. Sitten se tulee tästä tämän Blu-rayn kohdalle. Ja jonnekin tonne laitetaan se. Mut mä huomasin tässä näin nyt, kun mä ton avasin, niin siinä on tota, tuli tämmönen mukana. Eli kaukosäädin, millä me voidaan erilaisia värejä ja ohjelmia laittaa tähän. Ja siinä tulee tämmönen tota, pää mukana sitten, infrapuna pää. Ja nyt mä haluaisin saada tietenkin tämän esille. Mutta mihin mä sen sitten laitan, koska täällä ei hirveästi mitään reikiä oo. Sitten mä mietin, no totta kai sen voisi laittaa siihen, missä se USB-portti oli aikaisemmin. Mutta tota, siinä on tämmönen kotelon, tai tämmönen kotelo. Niin se on umpinainen, siitä ei läpi mene mikään infrapuna. Mutta, sit taas toisaalta, silloin kun mä haluan noita juttuja vaihtaa, niin miksei tää voisi olla auki. Mut joo, mä ruuvasin tän Blu-ray jo kiinni tähän laitteeseen, niin tota, mä en välttämättä haluaisi lähteä enää niin kuin näihin reikiin. Koska mä en tietenkään taas tarkistanut sitä, että mitä tässä paketissa on mukana. Mutta, jos me kuitenkin saatais tää infrapuna kaapeli esiin, me voitais laittaa se samaan kautta, kun täällä on tota... noin. Niin täällä on tota noin, niin menee toi virtajohto. Niin tää ehkä mahtuisi sieltä sit jotenkin longeroitumaan
samaa reikää pitkin. Mutta tota... Ja sitten me voidaan muutenkin sitä vähän sen muotoilla, koska tässä on tosi paljon tämmösiä... Tää on tämmöstä kumia, niin sitä on helppo muotoilla kyllä sitten niin siihen tilaa enemmän tolle johdolle. Niin me käytetään tätä aukkoa. Muita aukkoja tässä yksinkertaisesti ei oo tässä koteloinnissa. Niin otetaan tuo johto sitten sitä kautta esiin. Mutta joo. Tosiaan joo, me voidaan jatkaa lyhyttä kaapia. Tässä tuli paljon mukana näitä. Paljon tässä nyt on? Yhteensä 2 metriä. Eli me varmaan käytetään kahta. Kahta me käytetään. Niin me saadaan joka puolella mihin me halutaan niin tämmönen kaapelointi sit siihen tänne sisälle. Kyllä. No. Ruvetaanko me sit vaan asentelemaan? Tai pitäisikö tuo johto nyt tarkistaa, että se varmasti mahtuu ilman, että pitää viilata virtajohdon suojaa tosta. Laitetaan toi nyt. No. Tuossa on se USB, mutta siis miten me laitetaan tuota tulemaan? Näin. Minkäslainen tää on sitten tämä? Ei siinä itse asiassa ole minkäännäköistä. Siinä ei ole minkäännäköistä Että se vaan on toi mikä toi on. Selvä. No kyllä se sit meneekin todella helposti. Tossa ei meinaa ole mitään erillistä aukkoa sille. Katsotaanko me nyt oikealta puolelta sitä? Kyllä, mä katson, joo. Kyllä. Joo. Ei siinä sitten. Nythän se on oikein hyvä asia. Ja sitten me halutaan laittaa tää... Tähän kaapelmanagmointtia sitten. Joo, tää on samanlaista kaapelia kuin, tai tämmöstä LED-nauhaa, kun mulla on siinä television takana. Ihan täysin sama ja itse asiassa täysin yhteen sopivaakin olisi, jos haluaisin jatkaa sitä. Mutta mitenkäs tää kannattaisi laittaa? Saadaanko me sitä tonne? Ei me saada mahtumaan sitä tonne tuulettimen yläpuolelle. Tuolta mä en haluaisi lähteä vetää, kun siellä on sit toi poveri. Se kuumottaa siinä. Siellä on kyllä tämmönen paikka, mistä virtajohto menee. Et siinä kohtaa me voitais ehkä hyödyntää sitä. Mahtuisko tää menee sieltä hienosti? Me voidaan toki... Wow. Me ei varmaan otetaan sitä tarraa pois tuolta taustalta, koska miksi pitäisi ottaa? Kyllä se vähän nousee tuolta, jos sitä hyödyntää tätä kotelon omaa virtajohdon Oi hitto. Virtajohdon menevää. Tai tätä paikkaa, mistä toi sähköjohto menee. Kyllä se nousee aika reilusti, että se kotelo ei... Mut niin, no joo, pitäisikö se laittaa siihen koteloon vaan kiinni? Siis niinku... Niin, eihän sen tarvi näin olla. Kun kyllähän se valo näinkin päin tulee. Olisiko se ihan tökerän näköistä? Et miksi meidän pitäisi tähän niinku tänne sisälle laittaa? Osittain voidaan laittaa ehkä. Mutta Joo, kyllä. Kyllä. Kyllä nonni. Eli mä laitan tähän. Laitan tähän näin. Tähän me se laitetaan kiinni. Ei me laita sitä tonne, no ei tehdä mitään sähköiskoja itsellemme. Yes, hyvä. Hyvä, minä tajusin. Otetaan tämä nyt tästä sitten sivuun. Johonkin. Ja mikä on nyt toi sähköjohto. Kaikki on tuoda noin.
Noin, se pysyy siinä. Ja me saadaan nyt tuo tuohon. Miten päin? Se on niinku näin päin. Eli meidän pitää vaan muistaa se, että me saadaan toi USB. Mutta se on tosi pitkä. Tää USB on todella pitkä. Joo, suuremmat pölyt pois, että tuo tarttuu. Sitten meidän pitää katsoa sitä, että se ei ole ihan niin kuitenkaan tuossa reunassa, koska noi liittimet sun muut tuon kotelon reunat tulee sitten tähän näin. Niin. Näin. Okei, ei kai siinä sitten. Kun mä ajatellaan, että tähän tulee, tälle alueelle tulee se virtalähde, niin me ei tähän hirveästi laitella, että keskitytään tälle alueelle. Keskitytään jo tosiaan tuolle alueelle ja sitten laitetaan toi pois ja laitetaan toi tuohon noin ihan pakkana kiinni, ilman että se nyt tarttuu mihinkään tässä välissä. Miten se nyt olisi? Aha, aha. Kyllä. Niin, tää on kyllä vähän hankala, kun tää ei halua niinku hirveesti, tää ei suostu kääntymään, että tää on niinku, tää ei itse asiassa suostu kääntyä ollenkaan. Mutta. Olisiko se niin? No ei se kyllä voi olla noinkaan sit. Se olisi niin hyvä, kun sen saisi tähän vaan laitettu. Itse asiassa tässä pystyy leikata pari palaa pois. Sitten meidän pitää käyttää kyllä tommoista. Ei meidän tarvitse kyllä periaatteessa käyttää yhtään mitään, jos me vaan yhdellä laitetaan se. Mutta se on vähän tyhmän näköinen, jos se on vain yhdellä. Niin kun täällä takanahan on enemmän kyllä sit niinku. Mä katson, niin takana on enemmän tyhjää tilaa. Et me voidaan kyllä laittaa se tästä. Tästä. Laitetaan se tästä näin nyt alkuun. Oho. Noin. Siihen tulisi eka vai? Tähänkö meidän laitetaan ensimmäinen? Joo. Ja sitten No joo, kyllä. Sitten toi pyörähtää tosta, mut sille ei mitään väliä, se pyörähtää tonne johonkin, se mitään. Ja sitten me saadaan toi toinen. Me voidaan tuommoista liitinpalaa nyt käyttää sitten. Mä en tiedä, pitääkö sen olla noin pitkä. Pitkä liitinpala kuitenkaan. Nää on aika tosi pitkiä nää liitinpalat. Mutta lyhyempää ei ole. Mutta toisaalta se on vain hyvä asia. Se on vain hyvä asia, koska Edespäin hän haluaa mennä, onks lämmittää väliä. Nuoli on nuon päin. Täällä ei oo kyllä mitään nuolta. Vai onko? Mä en tosiaan nyt niinku tiedetä, kumpi on tavallaan tän. Sillä mitään väliä. Kyllä sillä periaatteessa pitäisi väli olla, että mikä sillä mitään sitten? Näin. Ei mene.
Jaa. Tuossa on tota liimapintaa tässä itse liittimessäkin. No se on itse asiassa ihan hyvä, mutta kun ei näytä mahtuva. Menehän nyt. Ai. Onks tuolla niinku se... Tässä on, tässä itse liittimessä on semmonen... Katsotaan, jos te näkisitte. Oho. Ei me zoomata kuitenkaan. Näin. No, ei se nyt sit tota olkoon. Mut siinä on tommonen nuoli. Mutta... No nytkö se menis? No eipä mennyt. Menipä. No eipä mennyt. Itse asiassa meillä on kyllä ohjekirja, koska nyt katsotaan se... Nyt katsotaan se tosiaan se... No, kuvaan tämän ohjekirjan. Tää on oikein kiva. Miten me saadaan tää tota... Tinki. No ei tässä nyt ilmeisesti... Ei tässä mainita siitä. Ei tässä mitään mainintaa ole. Onko tässä niinku kummallakin samalla puolella sitten? No on. No kaikki samanlaisia. Noin. Silloin kun on epävarma, niin silloin ei oikein uskalla, niin kuin, ei uskalla painaa, mutta toi nyt jää näin, se ei haittaa. Ja sitten me laitetaan se toinen naru tosta. Niin me laitetaan se niinku... Pitäisikö se sitten laittaa tällä vaan? Näin vain. Vainko näin? Pitää katsoa, miten on tilaa. Kyllä se varmaan ihan näin menee. No, jos se ei mene, niin sit otetaan irti. Eihän se siinä. Näitä ledejä saa Lidlistä aina välillä tosi halpaa hintaa. Niin tota. Nyt on tarkkaa hommaa, kun... No ei se ihan sama kohta ole vieläkään tulossa. Olisiko se nyt? Ei. Se olisi varmaan siinä. Nyt se olisi siinä.
Niitä jää vähän tonne roikkuu, mutta se ei haittane. Ei sen pitäisi haitata kyllä hirveästi. Katsotaan miltä se nyt näyttää. Voi on kyllä mustia. No kyllä se... En tiedä miten se... Näyttääkö se ihan helvetin tyhmältä. Onks mä tässä missään uspia? On. Voitais heti katsoa miltä se näyttää. Noin. No tää toisella puolella näkyy niinku pieni valo. Miksi? Siinä on joku juttu. Ohjelma mahdollisesti. On, off, off. Aina, mutta meillä on pat... No niin, no joo. No nyt pitäisi toimia. Off. On. Brightness. No. Mä en tiedä miksi nää näkyy sitten tämmösenä niinku tummempana. Onks nää jotenkin erilaisia? Voi joku. Jaa. Jaa hei joo, niinpäs onki. Ei kompa. Eipäs ookka. No eipäs oo. Nää on kaikki samanlaisia, nonne. Mikä juttu toi on, että nää on erilaisia nää? Klas. Kyllä se niinku muuttuu. Nyt siinä on niinku... No ei se kyllä hirveästi tänne loista niinku sisälle, että... Voi hitsi, nyt ei oo kyllä ihan vielä kondiksessa tää juttu. No miksi tää eka on niin paljon kirkkaampi kuin tää toka? Sillä on varmaan joku merkitys kyllä tällä asetuksella täällä. Kääntää toisen päin. Noin. Katsotaan uudelleen. No. On. Joo, silloin oli merkitystä jo, että miten päin nämä menee. Nyt ne on kummatkin kirkkaana ja tota... Onko tää nyt niin hyvä juttu sitten, että tota... Sammutetaan toi. No kyllä se voi olla ihan kiva siellä niinku... No enpä tiedä. Tie. Mut sit kun se loistaa kuitenkin siihen tonne niinku sisälle tota erikseen, niin kyllä se voi toimia. Ei tää nyt ihan sellainen oo kuin mä ajattelin, mut jos me säästettäis se, että näitä ledejä ei tarvitsisi rupea liimaa tonne niinku tonne sisälle. Siellä se olisi kyllä kirkkaampi ehdottomasti, mutta tota. Mutta joo, mennään näillä. Mennään nyt vielä toistaiseksi ainakin näillä. Mennään näille ja otetaan tosiaan vaan nämä kaksi käyttöä. Nyt se liimautuu tuohon mattoon. Joo, nämä kaksi vain käyttöön. Ja sitten meidän pitää nyt keksiä niinku joku hyvä juttu sitten näille. Että tota...
Ei, tehtiinkö me muuten virhe? Ei me tehty virhettä. Ei me tehty virhe. Ei. Ei tehty, ei tehty. Täältä se tulee sitten. Sitten, joo. Joo, se tulee niinku sieltä virrasta. Okei, tää nyt on näin. Siis periaatteessa tää nyt voi jättää, ei se haittaa, että nämä kaapelit osuu tonne. Siis tohon laitteeseen se ei haittaa yhtään. Koska siellä ei ole nyt mitään sellaisia... Ei ole mitään semmoista kuitenkaan. Toi rupee toi iltajohto kettuilee meillä vähän kääntyä. Noin. No. Näin. Hän on siellä. Joku tämmönen, tähän pitää kyllä kehittää, että tää pysyisi niinku aisoissa tämä USB. Tää on tosi turhankin pitkä. Mites noin? Sitten noin. Niin, oliks meillä tähän jotain? Oli. Olihan meillä. Kerätään se tähän näin. Tähän me keräämme tämän kaapelin. Itse asiassa se vois tulla vähän pidemmän, niin me saadaan se ton Blu-ray viereen. Nätisti. Kiva on kasa. Kivaan tämmöiseen pieneen kasaan saamme hänet. Olisiko se siinä? Hän olisi siinä. Ei se nyt mikään kaunis kasa ole, mutta onpahan nyt kiinni kuitenkin. Tee aivan vaan toiminaan nuo kaapelit tuolla. Ai niin, mutta... Olinkos mä vähän tyhmä? Olihan mä. Toisaalta me voidaan vaan vetää sitä täältä. Tämä on toinen ongelma. Se on aivan liian pitkä. Se on aivan liian pitkä, kun sen sais tähän jotenkin... Mehän käytämme teippiä tuohon, kyllä. Haemme teippi. Teippi on haettu. Tuota noin, niin. Laitetaan ainakin tuo. Laitetaan tuonne. Tuommoinen teippi sitten. Kai noin pysyy. Se on vähän likaan. Kyllähän toi ruvasti sieltä nyt sitten ledeissä toi teippi. Se voi olla, että se on vähän tökeren näköinen. Tää on tämmönen kiva projekti, ei tää oo niin. Ei oo niin itse. No on se, mutta tää on nyt eka testi. Voidaan sitten tehdä paremmin joskus. Eiks niin? No se pysyy siinä ja tuo. Kyllä on paskaa teippiä. Aivan todella totaalisen paskaa teippiä. Niillä mennään, mitä meillä on suotu. Noin. Kato siihen. Ai voi olla tohon vielä. Oi hittakaa.
niin huono tyyppi. Se vaan vääntyy ja kääntyy. Vääntyy ja kääntyy vaan. Noin. Okei. Okay. Sitten me laitetaan. Round two. Aivan. Aivan, jos me halutaan. Oi, syöhän nyt sen. Voi itse asiassa mennä. Se ei voi tohon tulla, mutta se voi olla tuolla. Se ei haittaa yhtään. Toi ei itse asiassa haittaa kyllä ketään. Ruokaa haittaa ketään, laitetaan vähän. Noin. Me halutaan tuo tuolta ulos, eikö se ollut niin? Hänet me halutaan tuonne. Noin. Sitten tuolta kostaa. Tonne, kun se vaan suostuu siihen. Vaan, että lopattaako tää niinku... Siis toi ei haittaa mitään joo tuo. Ei mitään. Eli... No täällä nyt on ylhäällä jotain, joka haittaa. Pysyhän nyt siellä vaan. Noin. Oliko tähän joku pitkä etupaneeli? Tässä ei tainnut olla mitään, ei ole mitään muuta. Nonni. Katsotaan vaan, että toi menee täältä oikein. Joo, sitä virta jää nyt on, mutta siellä on tilaa. Joku tuli nyt painaa. Esteitä mihinkään oo. Mikä siellä nyt painaa sitten mukaan? Ei siellä mikään paina kyllä mukaan. On tuolla kyllä. Ei haittaa, ei haittaa. Siellä ei ole mikään, mikä pitäisi haitata hirveästi. Että tota... Kyllä se niin kuin näkyy, ettei se ihan... No ne. Olisiko se nyt ainakin meni joku, että se on vaan naksuttelua vain. No nyt se pääsi tuolta. Mikä siellä? Ikään kuin keskellä olisi joku. Se on tuolla. Ai se menee, kato tuohon, joo, napsuun. Olisiko se nyt sitten? Nyt se varmaan olisi. Nyt se varmaan olisi. Ei ole vieläkään tuot... Se ei niinku...
Ei hitsi, se on niin vähästä kiinni. Tämä joskus on, että se niinku, ikään, siis täällähän ei nyt ole mikään niinku häiriöitsemässä tätä. Kyllä se on tuo yksi teippaus tuolla. Yksi teippaus vain. Tähänkin johonkin. Niin se, nyt, se pitäisi kai korjata. Eli se ei saisi tulla noin paljon esiin. Se taivas toimii noin. Sehän se pitäisi antaa periksi just sen verran. Se on niin tiukasta. Tää on liian löysästi täällä, joo. Eli vähän pitää tuoda eteenpäin tätä vielä. Pitäisikö se siinä sitten? Laitetaan tuohon uusi teippi vielä tuohon. Tuohon kohtaan pitää saada teippi. Se pysyy, että se ei... Ei. Miksi ei näin paljon ulos? Voi hitsi, mikä siellä nyt painaa? Siellä ei pitäisi olla enää mikään mikä painaa, mutta... Pitääks mä laittaa tää eka niinku näin päin? Ehkä joo. Nyt se on niinku, nyt se on niinku kiinni tavallaan. Okei, tota, nyt katsotaan kun tää räjähtää. Mä laitan tän irtoon, herranjumala. Kyllä. Ai niin. Ne välähti, mä tänne päähän. On. Juman kauti. Juman kauti. Kattokaa, siellä on valo. Siellä on valo.
Valoshow. Valoshow. Shade. Wow, näitä. Strobe. Aika tommonen ja... No ei nyt kyllä väilökin, mutta joo. Kai tää nyt tajaa asiansa. Nonni. Tämmönen idea mulla oli tähän näin, niin miksikäs ei. Miksikäs ei, ja nyt sit näin. Ja nyt mä en tietenkään saa näitä enää kiinni, koska... Kummipäin. Ilmeisesti tämä tulee jo tälle puolelle. Joo. Näin. No. Hei, mä oon saanut jotain juttuja nyt tehtyä taas. Tällästä tää on oikeesti. Siis ne, kun ne tekee näitä tiujuttuja tuolla YouTubessa, niin... Ne on niitä niinku miljoona kertaa tehneet ennen kuin ne tekee sen lopullisen leikkauksen sitten siihen, että tämmöstä se on sit se todellisuus, että joskus niinku ei se mene aina ihan tosta noin vaan. Niinku Strömsössä. Täällä on nyt tämäkin, meillä on virta siellä, kaikki on kiinni, kaikki näyttää hyvältä, todella hyvältä. Nyt sit vielä last one, eli tota laitetaan toi käynnissä ollessa. Nyt tulee kyllä varmasti sitä niin sanotusti sanomista, uutista. Minä teen tällaista asiaa, kun laite on käynnissä. Voi ei. Voi ei, mä joudun varmaan vankilaan. Säätäjien vankilaan. Mutta tota... Tosiaan, ei nämä laitteet ole niin herkkiä. Ei todellakaan ole. Tietokoneen kasaaminen, kun Lego-palikot teki sitä tota... Täytyy kyllä olla todella sähköinen tyyppi, jos tota noin, niin... Sä saat tietokoneen osat rikki sillä, että sä et ole itseasiassa maadottanut tai jotain muuta älytöntä hivistelyä. Joo, tää on nyt kaikki. Tää toimii ja tota... Pimeä sitä on ihan omaa luokkaansa. Noin. Sammutaan valo. Oi. Tästähän tuli parempi kuin mä uskoinkaan. Voi herra jestas, kattokaa. Jumaliste! Aivan mieletöntä. Aivan mieletöntä. Miksi ne on tää älkeellä tehneet tästä pääliosasta läpinäkyvä? Vau. Wow. Siis, vau. Wow. Olen sanaton. Olen sanaton. Ja siis se loistaa täältä niinku täältä reunoiltakin tietysti vielä ja... Kyllä on hienon näköinen. Kyllä on hienon näköinen. Sitten se suljetaan. Noin. Eli periaatteessa tämä sulkeutuu myöskin tästä niin kuin omasta. Se sulkee myös sen USB-portin. Vaikkei sen olisi mikään pakko niin tehdä, mutta tota. Sitten vaan päälle ja ledi alkaa elää.
Eli niitä ei tarvitse erikseen kytkeä päälle sitten tällä. Voi hitsi. Kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. Tässä kaikki joo, ja se ottaa hyvin ihan täältäkin, ettei tuota tarvitse mitenkään laittaa tuota erikseen tuohon esille tätä tuota takana olevaa infrapuna vastaanotinta. Vau. Mä olen kirjaimellisesti nyt. Impressed. Ja sit sammutetaan. Joo, tämmönen. Tämmönen tuli sitten väsättyä tällä kertaa. Noin. Kyllä. Siellä se nyt on. Siellä se nyt on. Ja sitten tuleekin mielenkiintoista, kun se ledinauhan tarra pettää ja se tippuu tuonne tuota virtalähteen päälle, niin sitten tulee vasta valosouta. En mä usko, että niin kyllä tulee käymään. Tota, no, voihan se tietenkin olla, mutta tuleeko siitä sattumaa edes mitään, koska nämä on ensinnäkin suojattu. Siis tää on silikonilla suojattu. Tää, täällä ei ole mitään, niin kuin, mikä voisi osua tota siihen. Siis ei ole niinku metalli juttua ollenkaan. Joo, mutta tämmönen. LG:n Blu-ray kotiteatterin juttu sai vähän uutta eloa nyt sitten ja jatketaan näin. Täältä tähän.